Tervetuloa Sipo Jatkepäälle. Nyt jatketaan se meikäläisen talvi E39 peräjuttuja tai oikeastaan lukkoperäjuttuja. Siihen pistettiin silloin viime talveksi se Racing Diffsin muutossarja siitä normaali avoimesta perästä lukkoperäksi. Mä en sitä voi näyttää, koska mulla nyt ei sitä satu tässä käsillä olemaan, se on vielä autossa paikallaan, mutta mulla on kaikkia muuta rajua täällä hommattuna, niin aloitetaanpa niistä. Eli ensimmäiseksi, kun sä rupesin muistamaan sen lukkoperä siinä tai se muutossa rupesi luistamaan, niin meikä hommasi tämän siihen tilalle. En siis tämän pahvilatin, vaan mitä täällä on sisällä. Eli täältä löytyy tämmönen möntti, koska toisinpäin parempi. Eli tämä on nyt normaali Typ 188 perään lukkoyksikkö. Tää on yli 3,15 välityksen, eli siinä mikä mulla on se 523, niin siinä alkuperäinen välitys on 2,93 perässä. Niin mä veikkasin, että se on sama juttu mitä tässä 188 perissä normaaleissa, eli kun se menee yli 3,15 se välitys, niin se on se kauempana se lautanen siitä, mitä niissä lyhyemmissä perissä. Niin tämä on semmoiselle pitkälle välitykselle tarkoitettu lukkoperä, tai lukkoperä kuin lukkoyksikkö. Tämä on ilmeisesti tehashuolettu. Tässä on kaikki uutta sisällä. Tämä on pesty, tämä on hieno. Tämä oli loppuksi aika edullinen, kun ottaa huomioon sen, että tämä maksoi samaan verran, mitä niin sellaiset yleensä paskaksi autettu lukkoyksiköt erikseen. Mutta sitten tämä on huolettu, kaikki uutta, näkee oikein, että viimeisen päälle hienossa kunnossa kaikki on tällä sisällä. Minusta oli super edullinen. Mulla oli suunnitelmaa pistää tämä siihen sisälle, mutta sen perässä on vielä semmonen juttu, että silloin kun se, jos muistatte, kun mä sen purin, sieltä löytyy pirusti sitä metallihilettä öljyn sijasta, niin se ei tosiaan niin vähän uumoili, niin se ei ole kunnossa se perä, se volisee melko pahasti, varsinkin kylmänä, kun se perä tuossa niin paheni talven aikana, niin se ei oikein hyvä juttu. Se, että kun tämä laittaa sisälle, niin joutuu laakeroimaan tekemään kaiken uusiksi sen perään, että sen saa hiljaiseksi. Niin. Siinä samalla kun näitä etin uusia laakereita, se on muuta tämän kaveriksen perään, koska niin edelleen, tämähän tosiaan on 188 perään, ei 188 koon, koska ei ole saanut lukkoyksikköä. Mä tiedän, että tämä on mahdollista pistää sinne K-mallin perään sisään jotakin modaamalla. Esimerkiksi tämä korkeus on täysin sama 188 ja 188 koossa, mutta laakerit on eri ja muuta. Niitähän myydäänkin, jotkut myy semmosia konvertoituja periä, että on tämmöiset. Tiedän, että se on mahdollista pistää tämmönen sinne, vaikka se ei välttämättä ihan suorilta sinne meekään. No, kumminkin on laakereita etsiessä joku sitten linkkasi mulle tämän. Tämä möntti on jonkun E38 730 perää tämä nyt on. Okei, tämä ei ole E39 perä, mutta se, että siinä edellisessä lukkoperävideossa joku oli kommentoinut sinne, että kuulemma E38 perät menee suoraan paikalle E39. Ja sitten se, että E38 on ollut jossakin ensimmäisessä saatavilla 188 perää, eikä 188 koota. Se on joskus vaihtunut sen K-malliin. Joku tosiaan oli kommentoinut ja joku sitten toinen taas linkkasi tämän ihmeestä myynnissä. Eli tämä on ns. New Old Stock osa E38 ja tämä on näitä just sitä 188 mallia, ei K-mallia. Niin meikä sitten ostaa päätetty tämän. En tiedä edelleenkään passako tämä sinne, mutta se, että niin kuin huomaatte, tämä takakansi, tämä etukiinnitys, nämä on samanlaisia mitä E39. Mutta se, että tämä ei ole K-perä, vaan tämä on se 188. Tässä on pultilla nämä laivat täällä näin, niin tähän menee tuo lukkoyksikkö suorilta. Niin tämähän olisi niin maailman helpoin swappi, jos tämä onnistuu. Ja sitten se, että tämä on uusi. Tämä on uusi ajamaton perävarastosta. Tämä on joku, varmaan 25 vuotta mä oon jossakin varastossa. Tämä on helvetin paskanen siitä jotakin varastopölyä, mutta se, että tämä on oikeasti uusi ajamaton perä. Vanhaan Pemariin. Mä en olisi ikinä uskonut, että mä näen tämmöistä. Tämä on kaikki vielä ihan keltapaskuiset pultit sun muuta. Tässä on sitten vaan just semmonen, kun mä ostin tämän, niin mä hoksasin, että tässähän oliko tässä nyt 323 välitys. Eli tuo mun ostama lukkoyksikköhän ei passaa tähän perään, koska tässä on liian lyhyt se välitys. Mä oikeastaan saan lyhyestä välityksestä oikeastaan haittaa. Tuolla se lukkikin 323, joo. Lyhyysvälitys ei mua sillä haittaa, koska semmoista se 293 tuohon E39 isolla renkaalla, se on vähän pitkä se välitys. Tuntuu, että vaihteet kestää loputtommin, että tekisi mieli vaihtaa
vaihetta tihiämpääkin, mutta meillä taas tuossa farkussa on tämä 323 välitys, kun vissiin Touringeissa on se lyhyempi, niin se tuntuu niinku just niinku oikealta välitykseltä tuommoiselle koneelle, tuommoiselle autolle siitä, niin se ei mua haittaa, mutta se tosiaan tähän pitää nyt saada lukkoyksikkö, niin se, että tämä täällä, mä säästän tuohon mun 36, koska siinä on 393 välitys kans ilman lukkoa, niin mä säästän tämän siihen. Tähän tähän joku toinen lukkoyksikkö. Mutta joo, ne on tosiaan vähän erikoisen näköinen, kun niinku huomaatte, että nämä E38 ja E39 ne lukkee tuon nopeuden ABS-antureilta. Mutta 188 normaalisti perässä se on täällä se anturi, niin täällä on tämmönen tyhjä paikka, mitä ei ole konneistettu sille nopeusanturille. Näissä normaalisti 188 koossa ei ole ollenkaan, vaan täällä on tasainen tämä takakansi, niin tuohan tänä pikkusen mielenkiintoinen yksityiskohta, mitä en ole ennen nähnytkään. Mutta muutenhan tämä on ihan pirun hyvän näköinen perä. Tämä on se hyvän näköinen, kun se on uusi. En tiedä kuinka se ei ole sisältä ruostunut, ainakin tässäkin on vähän nämä käsittelemättömät pinnat ruostunut, mutta semmoinen olisi tarkoitus, mä en tiedä, passaako tämä oikeasti sinne paikalleen. Mua vähän mietityttää ainakin, että tämä kärsä näyttää jotenkin erilaiselta, pitemmältä. Jotenkin tämä on, ei minusta ei mene suoraan. Ja sitten nyt kun nostin tähän pöydälle, niin hoksasin, että nämä laipatkin itse asiassa, niin mä taitaa olla melko jäykkä tämmönen uusi perä pyörimään. Varmaan ne isomman pulttia on laipat, kuulkaa. Tarkistetaan. Ja tässä taitaa olla se, siellä kolmessa, jos on paikallaan perään laippa, niin joo, onhan se pienempi. No, siinä on ensimmäinen niin vasta. Toki tämä on edelleenkin normi 188 perä, niin mä voin vaikka 36 tämmöiset tumpit pistää tähän, millä saan tuon laivan tähän, mutta en vielä ryntää tillaamaan, kun mä en tiedä, mitä muuta ongelmia tässä mahdollista on, että menneekö tämä edes paikallaan, mutta ainakin tuo pitää muistaa, että tämä laippakoko on nyt eri tässä, mitä sillä autossa on paikallaan. Katsotaanpa sitten mulla on tuossa ainakin tuo yksi E39 perä, niin mikä on kyllä purettuna, mutta nostetaanpa se tuohon viereen. On niin, joo, kyllähän se vähän tuo meikä haiskahus tuosta kärsän pittuesta piti paikkansa, eli tässä on nyt E39 188K-perä. Mä nyt pistin tämä takakannen tasan kohdalle. Näyttää, että tämä vetarilinja on samaa tässä. Ja tämä etukiinni on samassa kohtaa. Mutta sitten tosiaan tämä kärsä on pitempi, että oikein tämä nyt ei ole ihan perillä tässä. Siinä on tommonen pieni ero. Tässä on niinku ihan just tuon linja, tämän pultin kanssa linjassa tästä se lähtee, mutta tässä on tommonen sentin, olisiko tuo ero. Ja tää ei ole nyt ihan perillä, mutta tämä on varmaan nyt aika tarkkaan 6 senttiä tuosta. Ja tämä on 8,5, eli tää on joku 1,5 senttiä pitemmälle tulee tämä laippa, mitä tämä E39 188K perässä. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että tällä nyt ei oikein mitään muuta voi tehdä, kun että on vähän saman mittaiset. 6,5. 6,5. Joo. Saman mittaiset laivat, eli se on tämä runko on tästä vähän pitempi. Sillä ei oikeastaan tee muuta kuin ottaa tuo kartaani irti ja lyhentää sitten, kun pistää paikallaan. Saattaa se CV-nivel antaa sen verran periksi, mutta mä ollaan hajottamatta sitä, kun meillä on tuo Precision Lathe tuolta löytyy, niin otetaan kartaania lyhyemmäksi sitten, kun tämä asennetaan paikalleen. Ja joo, mulla näytti olevan melkein puoli tuntia jorinaa näiden perien eroista ja ihmettelyä, mutta onneksi oli mennyt mikrofoni mykäksi jossain välissä. Lopputulemana oli, että perien metat näyttäisi olevan käytännössä samat, mutta 188K on kapeampi mitä 188 perä, mutta laipat on onneksi samalla leveydellä. Seuraava jorinan aihe oli tämä Petrin oneessa paikallaan ollut perä, joka Petrin käytössä yhtäkkiä hajosi ja alkoi luistamaan läpi. Se syy, miksi otin tämän pöydälle on, että tässä on tuohon E38 perään sopivalle välityksen lukkoyksikkö. Eli kaivetaan se tuosta pihalle, korjataan se racing diffsillä saatuilla osilla ja asennetaan E38 perään paikalleen. Eli ei muuta kuin takakansi auki ja hommi. No niin, sepä on nyt sieltä pois. Ja mä vähän sellainen efekti on havaittavissa, että tätä perää ei heti kassaan, niin nämä osat on kohta aivan hukassa ja ties missä ja kukaan tietää mikä kuuluu mihinkin. Niin mä kävin kaivelemassa tämän välityksen sopivan avoimen perän, mikä tämä pumpkini on, mikä vittu onkaan suomenkielinen nimi. Mä nakkaan suoraan nämä
tähän ja pistän tuo perän läjiä ja jotain vaan lukkoyksikön käsittelyyn, niin ei me ainakaan tämä. Tämä on myöskin ihan hyvä perä tuosta rikkineestä lukkoyksikköä, että lukuottamatta, niin pysypähän se ainakin siinä kunnossa ja tallessa, että tietää vaan sitten, että jos ottaa sen käyttöön, niin pitää katsoa tosi maassa jälkeen uudestaan kohilleen, mutta eipä ainakaan osaat menee hukkaan, se pysyy läjässä. Niin puretaanpa tämä tästä nytten. No niin, se on läjässä, hoksasi, että se ei nyt ehkä ihan sattunut kohdalleen kameraan, mutta ihan sama. Mä nostan tuonne hyllyyn. Tää ei ole nyt millään tapaa käyttökelpoinen ja käyn tuokin unohdut. Onneksi nämä on kaikki identtisiä, niin mä voin tämän pistää vaan hyllyyn oottamaan. Mutta mä tosiaan pistän hyllyyn ja jos mä joskus haluaa käyttää, niin pitää nuo laakerit ja simmokset katsoa kohdalleen ja muuta vastaavaa. Niin se ei ole käyttökelpoinen, että pysypä ainakin osat tallessa. Mä nostan tuon nyt hyllyyn tuosta noin. No niin, se on siinä. Otetaan sitten niin mä laakerit ensimmäisen eestä pois, kun täällä tulee kumminkin uudet tuosta uudesta perästä, kun ne on kyllä näin ajamattomat laakerit. Niin otetaan nämä vanhat romut tästä eestä. No niin, päästään itse asiaan, eli katsotaan mitä tämä on syönyt. Toivotaan, että nämä aukeaa suorilta. Niin. Se on ok. Tämäkin on. Ehkä voi käyttää. Ahaa, nyt mä tiedän mikä tässä on pilalle. Joo, no ei ehkä aivan valtava remontti olekaan. No niin, eipä tarvitse paljon ihmetellä, että mikä siinä oli hajonnut, eli tästä kun katsotte tätä näin, niin saatatte ehkä hoksata. No, pitäisi olla ihan päivänselvä, että minkä takia tämä pyöri läpi, eli jos mä otan tämä uuden ehejä lukkalevyn tähän viereen, niin ehkä te nyt hoksaatte, niin kaikki nämä hampaat, mitkä ottaa tänne näin kiinni, niin on napsahtunut poikki, että itse asiassa niitä hampaina on täälläkin näin. Tässä kaikki hampaat on täällä välissä, niin nämä oli jotkut IP ihan halvimmat levyt, mitä sattui löytymään silloin joskus, niin vissiin oli melko pehmeitä tämä materiaali, kun kaikki on vain niin
nipsnaps mennyt poikki ja sitten ei tällä oikeastaan muuta. Toki sitten kun tämä on niin pahasti luistanut tämä perää, kun se on ehkä aavistuksen Petri antanut runtua tälle vehkeelle. niin totta kai ne on sulanut ja hinkannut ja näissä niin kuin mä vähän ajattelin, näissä on tämä pinta melko huonoksi mennyt. Pitää käyttää sorvissa ja pyöräyttää tasaiseksi tämä pinta näistä. Mä en tiedä onkohan se vaan niinku tarttunut vai jos sä sanot, onko se koholla vai niinku kololla tuo, mutta se, että riippuen paljon tästä pitää ottaa, niin tavallaan meni liian väljäksi menet nää perää, että se ei ole ihan speksistä, niin mutta se leviää kyllä sitten kun sen kassaa, että miten siinä käy, että mutta niitä Racing Tipsillä on semmosia simmejä tänne väliin, että vaikka nämä joutuu vetämään tasaiseksi, niin saa sitten tehtaan speksiin sen. Mutta joka tapauksessa nämä levyt mulla on uudet. Nämä näin. Ja näitä on se 3 paria, eli tuolta on se yksi ylimääräinen pois. Ja, niin joo, ja tämäkin näköjään, nämä 2 on sulanut yhteen, tämä lukkelevy ja dogplate pari, että tästä on tullut tänne erottamattomat siemilaiset kaksoset, niin mä se vähän ottanut lämpöä Petrille tämä peräävä. Ei muutenhan tämä ihan pelastettu, eli nämä roskii, ne uutta tilalle, ne mulla onkin tuolla. Nämä nykäistä sorvissa suoraksi. Mä en pitäisikö kokeilla ihan pistää sorvi samaan tien katsoa miltä se näyttää, että pitääkö ostaa sitä simmiä. No siinäpä sitten alkaa ollakin, muuten tää on ihan ok tämän perä. Nuo pultit pitää ostaa uudet, kun nuo on ihan paskana yllättäen. Taitaa olla kertakäyttöisiä nuo pultit noihin, mutta joo. Mä käytän sorvissa huviksi vaikka yhden noista, katsotaan minkä näköiseksi se menee. Mitä sanotte, pitäisikö meidän ostaa uusi tänne pehmovasara? Okei, 0,05 milliä. En nyt saa sitä suorempaa tuohon. Ja se tähän hommaan välttää. No niin, näettekö se nyt ihan mennyt putkeen tämä toinen niin näkyy, niin tämä onnistui oikein hyvin sorvaamalla. Tämä ei ollut mennyt kovin pahaksi ja se otin sen puoli milliä sitä pois ja jos vaikka tällä vilkästään, niin se pitäisi niin toki tää on vähän huono tämä vehje, mutta no se vähän huonosti näkyy, mutta se on vähän tuosta aavistuksen epätasainen, mutta se on tasainen tuo, se ei niinku heitä tai mitään muuta eikä siinä semmosia liikaa epätasaisuuksia. Tämä ei tarvitse mikään täydellisyys ollut tämä tässä näin, koska tähän tulee simmin päälle. Ja tämä toinen oli tosiaan niin kovaksi karkastunut, että se vaan se sorvinterä, vaikka oli kova palateräkin, niin se vähän niinku ui siinä ja teki semmosia uria kaikkia siihen. Niin tämä piti tehdä vähän eri lailla, että mä nyt pistin ihan vaan pirittelin painelin pirra ja kiviterään siihen ja sitten vähän niinku periaatteessa niinku, mikä se on, surfase grinder, tuo mikähän se on suomeksi oikein, mutta tää googlatas. No kumminkin vähän niinku surfase grinder on, eli sillä kivellä hiio tämän pinnan tasaiseksi sillä, että
hitaasti pikkusen kerrallaan siitä, että se mitä niin otin varmaan kuin 0,1 milliä, niin siihen meni joku varttitunti niin ottaa pois siitä, mutta nyt tämä niin tuntuu tosi tasaiselta eikä tässäkään mitään epätasaisuuksia. Jos me tällä niin tuo itse asiassa paljon parempi mitä tuo toinen niin on. Siinä ei ole niin heittoja, kun tällä katsoo, että mä näköjään 0,01 milliä suunnan mukaan vaikuttaa, mutta tästä tuli paljon parempi mitä tuosta toisesta nyt, vaikka tämä näyttäisi tosi pahalta, niin, mutta näin kumpakin nyt näistä on tosiaan puoli milliä pois about, niin näihin tulee simmit tähän päälle, niin tällä pinnalla ei sillä lailla, kunhan se on sillä tasainen, että tässä ei ole tosiaan möykkyjä eikä semmosia niin kuin tässä aikaisemmin oli, että tähän tulee simmi päälle ja niin tässä saa se kaikki etäisyydet siellä pakassa niin sopivaksi, niin tänne tehdään niin koekassaus tälle näiden kanssa ja katsoa mitä se on ja sitten niin, jos se näyttää, että se on vielä liian tiukka, niin sitten voidaan ottaa tästä näin pois, tai sitten jos on niin liian löysä, niin sitten pitää pistää useampi simmi sinne, mutta ei tehdä, ne on nyt tarpeeksi tasaiset, ei tehdä yhtään mitään näille ennen kuin niin on katsottu miltä se näyttää, että jos näyttää, että se oli vaikka liian tiukka, niin tästä voi ottaa vaikka pikkusen pois sitten, että tähän mä rupes sorvilla koskemaan enää, kun tuo on nyt niin hyvä, kun tarvii olla tähän tarkoitukseen. No niin, se on nyt parisen viikkoa myöhemmin. Mulla on niin ne simmit, mitä mä tarvin tänne, mutta ne totta kai jää tonne Ouluun, niin sitä ei voi nyt tällä kertaa tehdä. Tehdäänpä sitten niin se, että kokeillaan laittaa tämä tonne sisälle valmiiksi. Ei pistä sillä lopuksi läjää, koska ei ole sitä lukkokamoja, mutta pistän tämä kansi tähän kiinni ja laitetaan laakerit siihen ja katsotaan nämä perään kuorien simmit kohdalle, että kaikki laakerivälykset ja hammaskosketukset on kohdallaan tämän kanssa. Niin tehdään nyt se tässä välissä. Ja mulla on myös nämä tumpit nyt, missä on tämä pienempi laippo täällä valmiina. Nekin niin löytyy nyt 3/6 tumpit pienemmälle vetarille, niin nämäkin on tässä valmiina ja pestynä. Niin tosiaan jää oottelemaan turhaan niitä simmejä ensi kertaa varten, että voidaan valmiiksi tuonakata sisälle. Eli melkeinpä aukaistaanpa tämä perää seuraavaksi ja onkohan täällä öljyä? Mä en kyllä tiedä. No, otetaan perää auki tästä näin ja otetaan sieltä tahvapyörästä irti ja nakataan tuo sinne tilalle ja katsotaan välykset. Mä arvoisin maalaamaan. Miksi? Ei vaanko, mitä toi on? Tää on semmoista merkkausväriä. Mitä? Justiin käytiin. No niin katoppa nyt. Justiin käytiin. Näetkö tuosta? Kun lähtee tänne. Niin katoppa täältä katsot alapuolelta. Niin. Se on tuossa keskellä tuo tummin läiskä. Niin. Niin se nyt kun pistetään tuo uusi tähän tilalle, niin se pitää saada siihen keskelle kanssa tuo kosketus. Se jos se on niin näin väärässä kohdassa tai tuo väärässä kohdassa näin, niin tämä se liikkuu tuo musta kohta tänne reunoja kohti tai niin väärään paikkaan. Ja se mistä on lähtenyt se maali. Niin. Niin. Se ei ole enää keskellä sitten. Joo.
Sinä yhdesti pyöräytät se sieltä ja katot sitten sen jälkeen. Kun se pyöräytyy läpi. Sitten otetaan tuo toinen suomikin vielä. No melko. Ja joo, sehän hammaskosketus säilyy samana, mitä alkuperäisen tasauspyöristön kanssa oli, eli homma on tällä osin bueno. Tämä video on mennyt väkisellä taas niin pitkäksi, että on pakko pistää tästä poikki ja tehdä loppu toisessa osassa. Jos jotakin kiinnostaa, niin tuo mun käyttämä keltainen aine on tämmöistä avionmerkkistä hammaskosketukseen tarkoitettua ainetta, jota ostin eBaystä. Jenkkilästä vastaava näyttää olevan tarjolla joka puljussa, mutta Euroopassa saatavuus on huonompaa. Täällä suomeksi onneksi tuota vastaavaa saa ainakin tarvikemotista.